Terve taas kaikki katsojat Navukkavun. Nyt pelataan Terraria ja vuorossa on Kalamitas. Eli käydään Nörssillä. Ja sit mennään itse asiassa. Vielä vähän aikaa. Triikot pois kakodinomitilalla. Liian, se oli vaan se eka feissi. Mä tunnon lähellä. Kataklismi. Missä? Siinä. Kerät sä näytet tuohon yhtään damaakin. Voitko sä spawnata katastrofeenkin pian? Jep, siinä on katastrofe. Taas Brimstone Flameit. Okei. Mistä mä sain reversifikoineen? Oh, noista sen orbitaleista. Aha, nyt molemmat. Siinä menee NPC. Mä vaan käsitystä täällä mennä tästä talon yli. Tänne Kalamitas. Mitä sä tekikään? Okay. Eikö ole demoni pois? Se työ. Nyt mennään Okram.
nää summana sen lakaa. No on positiivinen asia sinällä, koska ne tekee damagea aika paljon. Mä oon paitanut Okramia periaatteessa jo sen yhden toisen bossin aikana. Mut... Se kun noin viineidit. Ne lagaa, mut ne tekee damagea. Mun pitäis ehkä käydä hiilaamassa, mutta en mä nyt oikein halua. Noin. Soulful Blight. Mikäs sä oot? Prototype Silver. Tää no. Mä oon varmaan katsoin mitä brimistä on. Sitte pois. Mitäs mä... Se on hyvä. Mitä nytte? Oli. Aha. Se on TV. Ja se tekee. Mä näkannan sen ampuvan. Saa se heittelee jotain laatikoita. Täällä ei muuta kauheastaan. Tää hahto on piippallu. Lentää. Au, kysymysmärkki. Mitä? Täällä on tätä kerran oikein. Au. Täällä on puhuvaa noilla pikku kuutioilla on. Mihin se bossi on jäänyt? No siinä se menee. Miks mä oon potionin täysin sopeissa? Tää on weak. Tää on saattaa tää reaparkaa, mutta en mä löytänyt goblinia tässä maailmassa vielä. Vanhassa maailmassa oli goblinit löydetty, mutta tää maailmassa ei. Ai. Solto on taas uusi sieluja. Ja mulla on näitä oikein on. Tää höyry. Kaaria. Mitä ihmettä? Slybetron. Steam Crown. Mitä siihen tarvitsee? Okei. Okay. Ja geeli. Mä oon craftattu se.
Kyllä.